Päivä, miltä nyt tuntuu? Päivä, hyvältä tuntuu. Hyvältä tuntuu. Hyvältä tuntuu. Kevyt on myös perään. Kevyt polku. Ultravai. No niin, miltä nyt tuntuu? Erittäin mukavalta. Lämmintä on ja Mitkä sulla on jalassa? nämä on kengät. Jos ei kukka tahti, niin se on vain yksi paine vaihtunut. Tultiin tie. Tiellä alla. Vähän tulossa minä oon tullut. Ei se värähteli ihan sama kuin nuo värit. Niin. No emme se aivoissa nuo värit. Niin on. Eri taajuuksista. Minkä värisiä sulla on aivoissa? Semmoset oranssiväriset. Kannattaa laittaa kantapäät kiinni. Talviparkour! Perkele! No niin. Ainahan se. No niin. No niin, laatusetti. Laatusetti. XTR. Aha! Männä silkku. No niin, juoksee! Kovempaa ei joku Veijo. No miltä se lettu maistui? Miltä se maistui? Se. Letulta. Letulta ja pullolta. Yksi tästä. Trikki. Typical piiski. Ei varmaan niin. On kovaa nyt sillä ruvetaan. Kyllä. Rengit painit hiumu alas ja satolla alas. Ihan tästä hei. Kinnyta hei. Huhuu. Oho! Hiihtäjä. Hyvä hiihtäjä Tähän on pyritään korjata sillä, että kato lainapeitte, 2 palasta ja sankun pohja. Lainapeitteet niitä molemmille puolelle sankun pohja ja sitten letkun kiristimellä tähän molemmille puolelle ylä- ja alapuolelle kiinni. Niin sille. Sommat on laadukkaita. 10 litran sankosta ottaa sen Kaikilla on sommat hajalla. kun on iso sankka. Niin semmonen lärpä. Niin. Sitten remmit molemmille puolelle vaan ja Vähän letkun kiristimellä. Näin se on kyllä! ei vielä poikki. Purukumilla me paikkamme sen. Paketan purukumilla.